Täällä haisee jollekin vanhalle eltaantuneelle äijänkäppyrälle. Pitäisköhän ruveta vakaviin siivoustoimiin heti, kun tämä video on saatu purkkiin. Mä uskon, että rendauksessa kuitenkin kestää sen verran aikaa, että mulla on siinä aikaa tehdä siivouskierros, jos toinenkin. Tai niin mä ainakin suuruuden hulluudessani kuvittelen, että tulee jotenkin pitkä video. Mutta jos nyt aletaan vaan höpöttämään, taukoa on kuitenkin se viikko melkein, kuten tarkkanäköisimmät teistä hoksasivat huomata siellä, niin mitäs? Tässä on ollut kaikenlaista höpinää, mutta ilmeisesti sen keikan perään on ihmiset nyt kyselleet. Ja pitää kai siitä nyt jotain sitten kertoa. Haaveilen koostevideosta, mutta oman jaksamisen mukaan toki nämä hommat tehdään. Mitä jos onkin maailman laiskin äijä, niin sitten ei pysty tekemään ikinä mitään. Mutta jos mä voisin sanallisesti jotain, verbaalisesti heittää teille vähän faktoidei tiskiin, niin pääpiirteittäin keikka meni hyvin. Nyt mä voin varmaan siirtyä toiseen puheenaiheeseen. Ei vaan, ei siirrytä vielä. Ei siirrytä vielä. Keikka meni siis ihan hyvin. Mutta mä haluaisin puuttua siihen epäkohtaan, mikä mua on haitannut aina ennenkin. Että mulla ei voi olla hauskaa ilman viinaa. Mutta se johtuu siitä, että mä oon ehdollistanut itteni varmaan jo 14 vuotta siihen, että pitää tenua, että voi olla siistii. Ja tällä kertaa mä voin kertoa teille hauskan... Onko se anekdootti vai mikä se on silloin, kun kerrotaan hauska juttu siitä, mitä tapahtui? No kuitenkin mä rupesin siis soittelemaan. Ei jännittänyt. Mä olin ottanut siinä vaiheessa Amazonin ja lonkeroa alle. Ei pelottanut. Mulla oli hienot kasvumaalit, mä jossain vaiheessa toivon, että mä saan siitä jonkinlaista kuvamateriaalia teillekin päin. Ja heitettiin kamat kasaan. Mä siinä soittelin suurpiirteisesti jotain chilloutia. Mun tarkoituksena oli aloittaa 22-30 kulmilla vähän menevämmän musan veivailuja. Sitten siinä vaiheessa mulla oli myös suunnitelmana, että kun keikka alkaa, anteeksi, kun alkaa se piletysvaihe siinä keikassa, niin mä rupean ottaa koskenkorvashotteja tiskiltä, ne maksaa 5 siivuja. Mä sitten join niitä siinä ja soitin mun omaa selektiota, niin siinä oli jonkinlainen progressio sen suhteen, että se niin kuin intensifioitui loppua kohden. Ja sitten kun mä olin juonut 100 litraa viinaa, niin ihmiset kiitteli mua ihan hulluna siitä, että se oli niin iloinen ja hymyileväinen ja jotenkin ihan liekeissä jätkä. Niin se on sääli, kun ei voi olla aidosti sellainen, vaan pitää ottaa ainakin 7 koskenkorvashottia tiskiltä ennen kuin voi laittaa jalalla koreasti. Joten kaikki ne ihmiset, jotka tuumasivat, että kiva jätkä toi Petri, niin ne tutustui johonkin muuhun Petriin. Ihan niin kuin tekin tutustutte johonkin muuhun Petriin. Se Petri, joka on niin kuin oikeasti olemassa, eli se on siellä jossain kuvalautalaisen, juoppalautalaisen ja evoluutiolautalaisen välimaastossa. Mut sitten siellä oli niinku ihmisiä, jotka oli oikeasti panostanut, koska se niinku lappu siinä flyerissa seisoo. Onks mulla se tässä? Hei, mulla on se tässä pölyttymässä. Oho, ei saa rypistää. Siinähän seisoo, että hyvinkään mini-pizza. Niin siellä oli tyypit niinku koristellut, osa ihmisistä oli niinku koristellut kasvojaan ja siellä oli ehkä joku 9 tyyppiä tanssilattialla, mikä on Zoomin mittapuulla tosi paljon. Ja jengi oli silleen pähkinöinä. Ja mä olin niinku pähkinöinä. Mä luulen, että mä en voi ihan täyttää kaikkea vastuuta vierittää alkoholin suurkulutukselle, koska tuntuu, että se hyvä olo vaan tarttui. Ja rupesin ehkä uskomaan itseänikin vähän. Rupesin uskomaan itseäni vähän enemmän siinä vaiheessa, kun tuntui, että ihmiset silmin nähden nauttivat menosta. Ja mä sitten jouduin itsekin siihen menofiilikseen mukaan. Ja sitten, olisikohan ollut vika vai toka vika biisi, niin mä itsekin syöksyin vielä hetkeksi tanssilattialle joraamaan. Ja mitähän mulla oli vielä muuta siitä.
Mut kun ihmiset kävelee siitä ohi ja niillä tuntuu olevan hymy korvissa, niin en mä sit oikein tiedä, että... Usein mulla on semmonen alitajuinen soimausdemoni, mikä voisi varmaan tästäkin tilanteesta, tästäkin pinteestä mut järkeillä ulos sillä tavalla, että susta ei ole mihinkään senkin tyhmä dajujuopo, mikäli ei rakko hullu jätkä. Mut nyt mä en ehkä enää pysty siihen, kun se oli suuri sukseen ja ei niin moni ihminen voi teeskennellä onnellisuutta, enkä minäkään voi teeskennellä onnellisuutta, vaikka just selitin, että teeskentelin onnellisuutta 7 kosken korvasotin voimalla. Mähän en siis tietenkään voinut kaljaa juoda, koska ensinnäkin mä en siitä erityisen humalaan tuu, ja mitäs sit kun pitäisi mennä pissalle ja sä soitat levyä. Niin se oli vähän semmonen tuskallinen vaihe siinä tota. Muutenkin ihmiset, että se baarimikko on niinku ollut sitä mieltä, että voit ottaa pari kaljaa illan aikana, että hän kustantaa ne. Mutta kun en mä voi ottaa kaljaa, koska sitten tulee pissat housuun ja mitä sitten kävikään. Niin mieluusti en sitten kaljaa ryystä siellä. Ja sitten me mentiin seuraavana päivänä ton tukihenkilön kanssa uudelleen Zoomiin ja siellä niinku se... Baarimikko oli, että yesterday people were talking, people were still talking about yesterday, että höpötti siinä, että ei ole pitkään aikaan nähty Zoomissa semmoista menoa, että jengi oraa ihan pähkinöinä ja se oli tosi, tosi kivaa. Mut sit tietysti tuli juhlittua siinä useampi päivä putkeen sitä mieletöntä sukseita ja mähän on aina ollut tämmönen oikeutuspeikko, että jos jokin asia menee vähän putkeen, niin sä voit taputella itseäsi selkää sit koko loppuelämässä sen takia, että sait yhden jutun tehtyä. Mut sit mä kuitenkin laadin jo seuraavien kekkereiden biisiselektioita tuossa ja uskon, että se on valmis. Mä luulen, että ehkä 3 viikon päästä vois pitää uudet mini-pitsat. Niin ja sit sinne oli tullut tyyppejä kauempaakin, Tampereelta ja muualta ja meillä se ilta siinä sitten venähti ja me keskusteltiin näiden kaikkien ihmisten kanssa ja mä en ole teitä unohtanut, niin terveisiä vaan. Koska siellä oli semmosia ihmisiä, jotka on kattonut esimerkiksi mun videoita tosi kauan. Ja sit siellä oli just semmoista, mä muistan tämän kommentin ikuisesti, että hermostuttiin vähän mun Instagram-spämmiin. No nyt ei ole pitkäänkaan tullut Instagram-spämmiä, mutta mä oon monesti miettinytkin, että siinä vaiheessa kun mun lähtee vähän se käsistä, että onkohan se liikaa. Ja onhan se vähän liikaa ja tahditonta spämmätä kaikki kesäiset 6 puut joka aamu sinne tota Instan puolelle. Mutta keikasta on vaikea sanoa silleen, kun mä en haluaisi niinku käyttää liikaa ylisanoja, mutta kun mun mielestä se vaan oli tosi kivaa ja yhdessä vaiheessa kaverikin tuli siihen puhumaan mulle ja mä selitin vaan, että mulla on tosi hyvä fiilis. Mutta nykyään, mitä pidemmälle ollaan tultu ja mitä syvemmälle mä olen niin kuin eksynyt oman mieleni sokkeloihin, niin mä yritän aina järkeillä positiiviset tunteet pois tai väheksyä niitä. Ja mikäköhän sekin juttu sitten on, että jos mä oon niin pätevöitynyt järkeilemään positiivisia tunteita komeron perukoille, niin miksi mä voin tehdä... Tai jopa suoraan roskikseen. Jos mä implikoin, että se on komeron perukoilla se hyvä fiilis, niin sittenhän se saattaa niinku tulla sieltä NS-luurankona kaapista myöhemmin. Se on vähän kuin ruoditaan alitajuntaa ja käydään kielletyn oven takana. Ja sitten tuleekin joku seikka itsestään tai alitajunnastaan kauheana yllätyksenä, milloin yleensä on loppu tai seurauksena jonkinlainen aggressiivinen defenssireaktio, josta joutuu miettimään, että miksi suutuin. Mutta sehän nyt ei ollut tässä pointtina, vaan se, että kumpa pystyisi järkeilemään mieluummin ne negatiiviset tunteet sinne roskakoriin. Niille ei kauheasti tee. Tai no sanotaan, että tekee varmaan. Mutta onko mä oon niinku liikaa jo ydeillyt niiden negatiivisten tunteiden kanssa, että miksi ne saa aina sen yliotteen? Sen sijaan, että pystyisi järkeilemään ne positiiviset. Ei järkeilemään, vaan säilyttämään, ettei ne niinku olisi ikuisesti kimpussa ne negatiiviset. Tää on tämmönen... Mulla kamala ongelma. Mä en niinku tiedä, että mitä sille pitäisi tehdä.
Ja sit sen lisäksi, mitähän muuta kuuluu? No se tietysti, että pitää aloittaa siivoamaan. Mut eilen oli netin puolella, Irkin puolella eräs Irk-tuttava. Ja myös nykyään Irl-tuttavakin, niin hän oli tehnyt tempaissut semmosen hauskan jutun, että oli tehnyt muutaman videon ihan niinku kokeilumielessä, että miltä tuntuisi höpötellä kameralle. Ja mä en tiedä miksi, mutta ensimmäistä kertaa mun niinku V-logiuran aikana, niin mäkin sain sen perspektiivin niinku käänteisenä. Että jos ihmiset on joskus ajatelleet tai antaneet mulle semmoista palautetta, että sun videoista on apua. Ja tuntuu kivalta, kun joku höpöttelee taustalla. Se on mun mielestä se usein, minkä mä niinku kuulen. Tai se yksi useimmin esiintyvä kommentti, minkä mä kuulen, että on kiva laittaa sut höpöttelemään taustalle, niin mä ensimmäisen kerran sain sen perspektiivin nurinkuri, että mä pystyin ite niinku saamaan siitä jonkinlaisen kotoisan ja ei niin yksinäisen fiilikseen, ja se oli niinku tosi siistiä. Koska siinä tavallaan, siinä vaiheessa mä huomasin, että tää jäbä on tosi semmonen välitön kameran kanssa, mutta samalla myös hyvin itsekriittinen, että kommentoi omaa settiään takeltelevaksi ja takkuisaksi. Niin siinä vaiheessa sen kyllä huomaa, kun on itse katselemassa sitä videota, että kuinka vääristyneen silmin me nähdään tämä meidän oma V-logi-homma. Että vaikkakin tuntuu, että se itsekriittisyys ylikirjoittaa kaiken hyvän, niin sä et ikinä voi olla se joku ihminen, joka ei ole sinä, joka sitä videota katsoo ja saa siitä takuulla enemmän kiksejä kuin sinä itse, niin se on vaan semmoinen tärkeä ajatus V-logaajalle, mikä pitäisi pyrkiä säilyttämään hinnalla millä hyvänsä. Ja eilen mä sain siitä kyllä hyvän maistiaisen, kun mä pääsin katsomaan semmoisen ihmisen videoita, jonka mä tunnen sekä Irlissä että netissä. Niin se oli tosi mielenkiintoinen kokemus mulle. Avasi silmiä ehkä hieman siitä, että minkälaisia tuntemuksia se vlogaaminen voi herättää, kun ihmiset sanoo, että siitä on ollut apua, laita sen lainausmerkkeisen apua. Niin nyt, tätä ennen, niin se lainausmerkeissä ollut apu, niin se sana sai niinku sen merkityksen tunnetasolla ja se oli mulle todella tärkeä herääminen. Mä en siis niinku missään tapauksessa väheksy ihmisiä, jotka on sanoneet mun videoista, että on ollut apua. Mutta mä tarvittiin myös itse sen kokemuksen tunnetasolla, jotta mä pystyin vähän enemmän ymmärtää, että millä tavalla se helpottaa sitä oloa. Ja miksi mä tarvitsin sen kokemuksen tunnetasolla johtuu tietysti siitä, että mä saan niinku sitä väheksyntää, itseni väheksyntää siirrettyä sitten taas vähän taka-alalle ehkä enemmän. En mä halua sitä taka-alalle, mä haluan sen roskikseen, mutta se oli kuitenkin se yksi tärkeimmistä kasvattavista kokemuksista eilen. Ja mä haluaisin sanoa, että se keikka oli kasvattava kokemus, mutta eihän se silloin ole, jos pakenee alkoholiin. Mutta mä ehkä oon vähän liian ankara senkin suhteen, että miksi pitää aina kasvaa helvetisti. Mä halusin vaan pitää hauskaa. Tosi sääli, että mä dismissaan senkin sillä tavalla, että nyt ei ollut aidosti kivaa, sä ryyppäsit niin saatanasti, että sä muutuit taas joksikin muuksi ihmiseksi. Mä luulen, että se perustavanlaatuinen luonne säilyy jokseenkin samana. Musta tuli vaan vähän niin kuin avoimempi ja onnellisempi. Toi on tosi tyhmä. It's really stupid to be a drunken man. Mut tosiaan, niin pitäisi tyhjentää jääkaappi. Mut en tarkoita silleen katastrofaalisella tavalla, siellä on nimittäin yli 20 janojuomaa edelleen, niin en ehkä lähde sillä tavalla tyhjentelemään, vaan siellä on kaikenlaista safkaa, mistä pitäisi hankkiutua eroon. Mä oon ollut palopurolla. Palopurolla muuten! Siitä on pakko kans selittää. Meille on tullut keinu, ja arvatkaas mitä keinu merkitsee. Se ei ole mikä tahansa keinu, vaan se on semmoinen kiikkuva keino ja siinä voi loikoilla. Niin nyt yllättävä kokemus, kun mun äitini on eläköitynyt, niin meillä ei ole ollut semmoista niinku kauheen ehkä niinku pintatasolta syvemmälle menevää keskustelua, mutta nyt kun on voinut loikoa keinussa ja olla auringossa ja ulkona,
niin me ollaan ehkä vähän enemmän avattu sitä keskustelupuolta ja se on mun mielestä siistiä. On tullut vähän enemmän semmoinen fiilis, että voidaan... Siis ei ole ikinä ollut semmoinen fiilis, että ei voisi jutella, mutta on tullut vähän enemmän semmoinen fiilis, että ehkä tätäkin keskustelupuolta on mahdollista vielä avata. Vähän on toki huolissani, että käykö mutsille nyt samalla lailla kuin allekirjoittaneelle, kun työt päättyivät, että se passivoituu ikuisesti läppärin ääreen. Ja kun on diabetes ja 30 vuoden tupakointi, niin pieni huoli, että nyt sitä elämänhallintaa tarvittaisiin ehkä enemmän kuin koskaan. Ettei tapahdu mitään niin kuin terveyden rapistumista semmoisella moninkertaisella nopeudella, niin siinä pitäisi yrittää vähän aktivoitua. Toivon näin. Mutta siitäkin voisi selittää ummet ja lammet. Mä en aio tänään sitä tehdä, kun niin kuin miten ihminen, joka on ollut koko ikänsä töissä, reagoi siihen eläkkeelle jäämiseen, niin se on ollut myös semmoinen yksi, mistä mä haluaisin puhua. Ja mä toivon, että mä voin vielä semmoisen videon teille tehdä. Olisiko tässä nyt sitten tärkeimmät? Mitä te olette mieltä? Mä en oikein tiedä, mitä mun kannattaa enää tässä höpistä. Halusin oikeastaan vaan tehdä toivon mukaan, mä en edes tiedä mitä kello oli silloin, kun mä aloitin tämän kuvaamisen, mutta toivon mukaan vähän pidemmän videon kuin tavallista. Ja toivon mukaan käsittelin tärkeimmät siitä keikasta. Oli aivan valtavan siistiä. Ja toivon mukaan ootte nyt enemmän perillä siitä, mitä elämässä on taas meneillään. Yeah! Ei muuta sitten tällä kertaa. Hirveästi vaan kahvia feissiä pitää alkaa siivoamaan. Nöyrimmät kiitokseni mukana olleille keikalla. Nöyrimmät kiitokseni siitä, että jaksoit roikkua koko höpinämaratonin mun mukana loppuun asti. Ja nöyrimmät kiitokset kommenteista, vaikka aina välillä tekeekin mieli piiloutua sängyn alle, kun ei uskalla niitä kommentteja lukea, mutta ehkä vielä joskus. Siitähän oikeastaan tämä koko video-idea lähtikin tänään. Tai eilen. Et katsotaan fiiliksen mukaan. Ja nyt kun mä olin nukkunut yhtäkkiä yli 8 tuntia, univelat painu raskaana päälle, koska olin juossut 10,3 kilometriä eilen. Niin sit tuli ehkä vähän se, että pääsi sen liikunnallisuuden kautta vihdoinkin nukkumaan just sen verran kuin halus. Tänään en liikkunut. Tänään ajoin bussilla. Oh shit! Meinasin unohtaa. Mä lasken tämän varovasti tämän kahvimukin tähän ikkunalaudalle, koska jos mä lasken sen tosi nopeasti, niin sitten häiriinnyttä, koska se kolahtaa. Vähän niin kuin kahvi taisi kolahtaa, mutta tänään, kun mä olin bussissa, niin mä olin silleen, että tai bussikuski oli silleen, että 3.30, niin arvatkaapas, kuka puolusti itseään, kun se vyöhyke maksu, vai miksikä sitä edes sanotaan? Kuitenkin se lippu on aina ennen maksanut 2.50, ja mä korjasin, että eikö se ollutkaan 2.50, niin sitten se oli, että aivan, mä olin ajatuksissani tässä, että kyllä, ja siitä ei seurannut mitään negatiivista. Just vähän niin kuin mun kallon kutistaja on mulle selittänyt, niin konfliktitilanteet tai niiden välttelyt, eikö toi ollut mikään konfliktitilanne, se oli semmoinen minimaalinen hiuksen hieno konfliktitilanne, että korjasin vain sitä. Ei seurannut mitään niin kuin katastrofaalista. Pystyimme molemmat hyväksymään, hymyilemään sille pienelle erheelle. Ja itse säästin 80 senttiä. Joten, jos haluatte elämänlaatunne parantuvan merkittävästi, niin puolustakaa itseään edes sen 80 sentin verran, niin tulette huomaamaan, että se on sen arvosta. Ja sit voi hymyillä koko päivän 80 senttiä rikkaampana. Yeah. Ei muuta tänään. Kiitti, että katoitte ja moi. Että mä en oikeastaan usko. Mitä mä selitän? Fuck! Meni ihan vituiksi.